Thomas Splage ja mä oon aloittanut YouTubeaamisen ja voi pyytää Steamissa kaveriksi ja mun kaverin on Tarsto Chef. Sen kanavan nimi on Papa Plates ja se alkaa pelaa munkaan. Yleensä pelataan. Niin voi pyytää Steamissa kaveriksi ja hyväksyn kaveripyynnöt. Mutta en ole koko ajan paikalla kuitenkaan. Mutta me aletaan pelaa nyt vastakkain Rento. Ja tästä tulee... Mä alan tekee YouTube-videoita. Niin, ei oo muuta. Ja mä oon siis Baba. Ja mä pelaan tämän... Kuka sä olit? Thomas Splage. Niin, Thomas Splagein kanssa tätä CS ja myös joitakin muitakin pelejä. Ja meet sä kummalle? Mä menen Teroille. Saanpahan ainakin uusi tarkkoja. Niin puhut sä? Juu, niin mä oon Baba. Ja mä pelailen ja en oo tehnyt ikinä ennen muita videoita. Ja aloitan tubaamisen. Ja sitten kaikki saa pyytää kaveriksi. Kaikki samalla lailla kuin me. Että jos tehdään unboxia, niin ehkä annetaan jotain turhia skinejä niistä pois. Ja niin kuin näette, mä en oo mikään maan paras uskilla. Mä vedän tekillä, koska on nobo. Mä en osaa muilla vettä. Paitsi kyllä mä jolla tämmöisillä uskoilla. Otetaanko nouskopäkissä? Joo. Vedetään nouskopeilla, skouteilla ja sitten... Ja videolta voi katsoa, lähtääks kumpikaan missä päässä, niin... Tiedetään huijaako vai ei. Tai ihan sama, otin suhun kuitenkin hitti. Yhden kerran. Ja kyllä alkaa tulla. Otetaan nyt Kraken, ei kun nämä haulikot. Ei kun vedetään ihan näillä vaan. Ok, vedetään jossain vaiheessa haulikolla. Osuinko mä? Ei! Ei perhana. Osuin yhden kerran sulla. No moro. Tästä. Ei vaan osu nyt. Ei elä. Otan nyt kuvan videotubeen. Kuka? Laitoin tolle yhdelle tyypille. Onko? Sitten kun sä kuolet, niin sitten vedetään haulikot. Ei! Eikö niin, että heitin granatilla siitelemään ja sitten nousajalla? Saa ihan millä vaan haulikolla vetää. Joo. Ok. Ei kun odota, mä ottaa se hauliko. Noin. Ja sä jaksat save-tapaa vetää. Se on paras. Eikä ole. Oh. Nyt vedetään, heti kun sä kuulet, niin vedetään näillä... Äsken. Niin. Äsken. Pommeja kehiin. Ei kun tuoltahan ne ostettiin noin. Pommi tulee! Ai elä! 6 otit hittiä vaan. No niin, nyt tässä koudut. Noniin, nyt on skotti.
Vittu skoutti OP. Move it, move it. Ah! Grenade out. Mitä? Että kai voin tehdä nyt. Otetaanko vielä yksi tämmönen roundi? Joo. Ei kun vedetään ovi. Ok. No scope. Kohta. Ei kun nyt. We will make them regret this day. Kun jytky täppi. Joo. En tähän. Otetaan skouteilla nyt. Kuvattu. No vedä sinä scoutilla. Let's go. Ok, mä saan tähätä. Okay. Mä saan vettä kuikskopea. Meni nouskope. Joo. Vedetään vieläkin tolle. Oho, mä en oo yhtään tähän nyt. Sä voitit nyt. Come on, let's go. Ei vitsi. Vedin nouskope. Ei Anna avaa. kuikskope. Et kerke. Ei. No nyt vedetään scoutilla. Saa tähätä. We must move. Ok. Juu, seinällä pian mun. Niin. Ihan Otetaanko uusi? Joo, kyllähän sitä kohta vois. Mulla on 7 minuuttia kuvattu. Minäpä katon kuvaaks tämä. Kuvaahan tämä hyvä. On hyvä. No. Otetaan uusi. Mä menen CT taas. Joo. Oho, mä oon ihan sitä Mä menen CT. Oho. Mä menen CT. Sä johaat nyt. Tällainen asiat hoidetaan. Ei saa vetää milläkään pyssyllä. Koko puuko. Work together. Pidetään koko peli puukoilla. Joo. Kyllä. Pelkillä puukoilla. Ei pommeja. Tää olisi ihan hyvä. Vaihtelua. Ei puukoilla. Koko pissat sitten. Paljon HP. 3-4. Pirha. Tulee joku 15. Suuspi, kiva. Vedetään pislalla pelkästään, käykö? Ok. Mä vedin suuspilla nyt. This is easy. We kill them and then we go home. Paljon HP. 6. Magical numbers. Ei vitsi. 3 kertaa osuin suhu. Minun uspi. Saa vettää pelkille niillä ykkösakseilla. Saa ottaa avin. Ok. Ok. Ja saa tähän. Ok. Haksaa jätkä. Enkä oo. Haksaa. Mä lähden koutilla. Sä et saa tähän. Saat käyttää pistoolia. Ok. Dessut volta. Oi jumala. Let's go. Tähän et sitä dessuus kauaa käytä. Käytänhän liiankin kauan. Osuin. No scope! Hei! 2 kertaa osuin. Ekan kerran 26 sekuntia. Oli mennyt peliä. Yes. Sain se just jo. No niin minä, ei kun vitsi mulla, sä et saa vettää nyt tähtäystä. Kun mulla on SSD. Et saa tähätä. Mulla on vahingossa tähän.
Minä ammun sinua nyt. Osuuko se? Kyllä. Ammu munille. Ei osunut. Kuole! Paljon HP. Paljon sulla? 8. Mulla on 30. Mut, ei oo kauaa. Mistä? Sivusta. Mitä mä oon usein läpi sua aville? Nyt otetaan avit. Opi! Ei! No silti mulla riittää. Saa tähän. Mitä? Mitä tähän? Hei. Aija. Sehän oli... Minä Tää- vedän... Joo, mä vedin skoutilla. Juu. Sä et saa tähän. Ok. We must win. Where you are? Ei, Sulla on muteva mikki. Sulla on mutella mikki. ei oo enää. We must move. No, ammu se on... Oliko aiemmin muuten? Oli. Eiks mun ääntä kuulu yhtään? On välillä. Äsken oli vaan mute. Millä sä veet? SSG. Entä sä? Kurbaani. Perhana. Mulla jäi 9 HP. Niin, jos mun ääntä ei oo kuulunut videossa, niin voi katsoa. On, mutta äsken vaan oli mute. Ai niin kuin se varmaan... Together we can do this. Yhteen. Teet sä avilla? Ei ennen kuin SSG. Eli sun pitää vettää nouskopella. Tällä. Paljon HP. 11. Ei! Paljon sulla on rahaa? Tappanut 50 ihmistä tällä. Osta avi. En osta. Miksi? En halua. Sitten kun mä kuolen. Let's go. No mä saan tähän. Käytä. Tähtää vaan. Juu, jätkä häksää. En häksä, mulla on 27 HP. Niin. Miten sä muuten avit lämää? No kun sä ammut siitä seinän läpi silloin mun. Ai avilla. Niin. Ok. This is Ei, easy. nyt ei We saa kill tehdä. them, and then we Mä vedän skoutilla. Ui, 8 HP. Mitä? Perhana. Tappanut 52 ihmiset mun skoutilla. Paljon sulla on skoutilla tappoi? 78. Oho. Ei! Paljon sulla on nyt? 79. Niin. Mulla on 52. Skoutti. Mulla on kyllä sun 10 000 rahaa. Et sä ostaa avia. Jos ostat aviin, niin sä et saa tähän. En mä ostanut. Nyt mulle tähtäsit. Niin tähtäsinkin. Ei saanut. Ai niin. we have our revenge. No tämä voi loppua nyt tähän. Joo, se on. Joo, se olisi... Moro! Moro!